Joo, eli sähköturvallisuus, sitten tuossa on tuo lyhenne LVD, eli Low Voltage Directive, pieni direktiivi. Ja mitä tästä tänään sitten käydään läpi, niin eli tämä direktiivi ja sitten miten se on kansallisesti pantu täytäntöön sitten Suomessa ja mitä se koskee, mitä se vaatii, miten sitten pystytään osoittamaan, että sitten suunnitellut laitteet täyttää nämä vaatimukset mitä on sitten pieni tämmöinen vilkaisu, että miten tätä valvotaan ja sitten vähän muutama tämmöinen yleinen puute, mitä tuotteista on havaittu tässä vuosien varrella. Eli tässä on tämä LVD-direktiivi, josta puhutaan tosiaan pienien direktiivinä, mutta varsinaisesti sen nimi on tällainen direktiivi tietyllä jännitealueella toimivien sähkölaitteiden aseistamisesta saataville markkinoille koskevan jäsenvaltioiden lainsäädännön yhdenmukaistamisesta. Se on vielä uudelleen laadittu, eli tämä on aika pitkä nimi, mutta tosiaan pienien direktiivinä tunnetaan. Tuossa on sen numero ja tavoitteena on tosiaan varmistaa, että markkinoilla olevat laitteet sitten on turvallisia ihmisille, kotieläimille ja omaisuudelle. Ja tämä on sitten valmistajan vastuulla, että se sitten on sitten tämänkin direktiivin vaatimusten mukainen. Toki kaikki direktiivit, mitä laitetta koskee, niin niiden mukainenhan tuotteen tulee olla. Ja meillä Suomessa tämä on tosiaan tuossa sähköturvallisuuslaissa ja valtioneuvoston asetuksessa sähkölaitteiden turvallisuudesta. Siinä on nämä vaatimukset, siinäkin on, niin kuin tuossa Hanna esityksessä äsken EMC:stä, niin viitataan direktiivin liitteisiin sitten tietyiltä osin. Sitten valvontaa koskee tämä laki eräiden tuotteiden markkinavalvonnasta. Ja mitä tämä sitten koskee, niin tosiaan sähkölaitteita, jotka sitten toimii joko vaihtovirralla 50 ja 1000 voltin jännitteen välillä tai sitten tasajännitteellä 75 ja 1500 voltin välillä. Tämä sitten tarkoittaa sitä, että vaikka laitteen sisällä olisi sitten erilaisia jännitetasoja, mutta tämä on sitten joko, että jos sinne syötetään tälle alueelle kuuluvaa jännitettä tai sieltä tulee ulos sitten jännitettä, joka on tällä alueella, niin sitten se kuuluu tähän direktiivin soveltamisalaan. Ja tässähän tietysti sitten näkyy, että noiden rajojen ulkopuolelle jää kyllä paljon laitteita, just tämmöisiä jotain akkukäyttöisiä ja muita, niin siinä ei ole tämä pieni direktiivi sitten voimassa, mutta silti tämä sähköturvallisuuslain yleinen vaatimus, että sittenkin pitää olla turvallisia, niin se tulee sitten sieltä noudatettavaksi. Ja poikkeuksiakin on sitten, eli milloin tätä ei sovelleta, eli kuvissakin näkyy, että on pistotulppa ja sitten on toisaalta paristot, niin ei kuulu. Ja sitten muuten tässä on tosiaan, että räjähdysvaarallisissa tiloissa käytettävät sähkölaitteet, niin niillä on sitten nämä omat vaatimuksensa. Samoin kuin sitten radiologisia ja lääketieteellisiin tarkoituksiin suunnitellut laitteet on sitten muualla säädetty. Samoin sitten hissien osat, sähkömittarit, tosiaan pistotulpat, rasiat, sähköpaimenet, se on tällainen erikoisempi poikkeus sen takia, koska on tosiaan sen tehtävä on vähän täräyttää eläintä, joka siitä pyrkii läpi, niin se ei sitten niin kuin oikein soveltamisalallaan pystytä siihen LVD-direktiivin sisälle sitten leipomaan. Sitten nuo äsken mainitut radiohäiriöt eivät kuulu tähän sitten niin kuin liikennevälineissä käytettävät erikoissähkölaitteet, eli laivoissa, lentokoneissa, rautateillä. Ja sitten tämä ammattilaisten käyttöön tarkoitetut asiakaskohtaisesti valmistetut arviointivälineistöt, joita käytetään tutkimus- ja kehitysyksiköissä. Eli vähän tällainen R&D-platformi, jota ei koskaan tarkoitettu mihinkään sitten niin kuin valmiiksi tuotteeksi sellaisenaan. Ja sitten mikä on sitten direktiivin olennaisia vaatimuksia. Tässä on nämä yleiset ehdot, eli sitten siinä on nämä, että se on sitten niin kuin että ominaisuudet on se
jotka tunnetaan ja niitä noudatetaan, niin sitten se on varmistetaan, että se on mahdollista käyttää turvallisesti käyttötarkoituksessaan. Sitten se on merkittävä siihen laitteeseen, missä se on tarkoitettu käytettäväksi, tai sitten jossain asiakirjassa, mikä siinä on mukana, joko pakkauksessa tai ohjeessa tai jossain muussa. Sitten se tulee tehdä niin, että se voidaan koota ja liittää verkkoon turvallisesti ja oikein. No sitten että on niin kuin varmistettu, että se toimii näin, kunhan sitä käytetään ohjeiden ja käyttötarkoituksen mukaisesti ja huolletaan ja käytetään asianmukaisesti. Eli silloin kun se on tarkoitettu käytettäväksi, että tietysti laitteen saa vaaralliseksi, jos sitä käyttää ihan kaikkien sääntöjen vastaisesti, jotain sisäkäytön laitetta jossain ulkona järven rannalla sopivasti vielä vähän vedessä, niin siihen ei oteta kantaa suoraan tässä vaatimuksissa. Sitten tosiaan, että sitten siinä pitää olla suojaus vaarojen varalta, eli pitää vähän valmistautua siihen, että se voi jotain tehdä jotain sellaista, mitä ei pitäisi. Eli pitää olla tämmöisiä, että niin kuin nyt tosiaan ihmiset ja eläimet on riittävän suojattuja vammalta tai muulta vahingolta, joka voi aiheuttaa siitä, että kosketetaan vähän väärään paikkaan laitetta, pääsisi koskemaan tai muuta. Sitten, että se ei kuumene liikaa eikä sieltä synny säteilyä tai valokaarta. Ja sitten myös muita vaaroja kuin sähköperäisiä, jotka sitten voidaan olettaa, että tuote voisi aiheuttaa. Että siinä on riittävä eristys on ennalta arvioitavissa olosuhteissa. Ja vielä sitten jos vielä ulkoiset tekijät vaikuttaa sähkölaitteeseen, niin sitäkin varten pitää olla sitten valmistautunut siinä suunnittelussa. Että se on mekaanisesti sellainen, että se ei aiheuta vaaraa sitten ihmisille, kotieläimelle tai omaisuudelle ja kestää sitten muut kuin mekaaniset vaikutukset odotettavissa olevissa ympäristöolosuhteissa jälleen. Eli että se ei taas aiheuta sitten vaaraa ja sitten myöskin, että jos se sattuu ylikuormittumaan, niin sekään ei sitten aiheuta vaaraa ihmisille, eläimille tai omaisuudelle. Ja tässä sitten direktiivissä on käytössä ainoastaan tämä sisäinen tuotannon valvonta tässä vaatimuksenmukaisuuden arvioinnissa, eli ei ole tällaista kolmannen osapuolen käyttövaatimusta tai edes sinänsä mahdollisuutta, eli se on valmistaja aina itse tulee se suorittaa. Toki hän voi käyttää apuna muita, mutta olla päävastuu hänellä itselläänsä, ja siihen tosiaan osana kuuluu, että sitten on laadittava nämä tekniset asiakirjat, joista on ollut toisessa esityksessä tosiaan onkin ollut asiaa sitten tosiaan, että tämä valmistusprosessi ja prosessin valvonta on toteutettava siten, että valmistaja pystyy takaamaan, että laitteet on vaatimuksen ja teknisten asiakirjojen mukaisia, eli että se pystytään valmistamaan niin kuin on osoitettu ja että se pysyy myös se valmistus aina siinä speksessä, että ne kaikki tuotteet sitten täyttää vaatimukset, mitä sieltä tulee, ja tämän jälkeen sitten voidaan vaatia sitten tuotteessa tämä EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus ja se ei merkitä se, jonka jälkeen se sitten voi asettaa markkinoille. Ja sitten ihan nopeasti, että minkälainen sitten meillä markkinavalvonta on, eli ennakkotarkastustahan ei tosiaan enää ole vaan TUVES valvoo jo markkinoilla olevia tuotteita riskiperusteisesti. Eli jos on havaittu, että tietyt tuoteryhmät esimerkiksi on hyvin, niistä löytyy paljon puutteita, niin sitten kohdennetaan niihin tai joillain muilla tämmöisillä signaaleilla, mitä markkinoilta löytyy, niin niitä pyritään sitten kuuntelemaan. Ja valvontaa voidaan tehdä joko testaamalla tuotetta tai sitten tutkimalla asiakirjoja, esimerkiksi näin. Ja sitten mikäli sitten näissä havaitaan puutteita, niin sitten lähtökohtaisesti yritetään sitten selvittää sitten talouden toimijan, oli se sitten valmistaja, maahantuoja tai jakelija, niin
sen kanssa sitten aletaan selvittää asiaa, että onko kyseessä puute vai väärinkäsitys, ja jos on puute, niin minkä tasoinen puute se on kyseessä, ja sitten näiden selvityksen jälkeen ja sitten arvioimalla sitten näitä riskejä, mitä puutteet sitten saattaa aiheuttaa, niin sitten voidaan päätyä joko siihen, että ei nähdä niin kuin syytä ryhtyä toimenpiteisiin, tai sitten voidaan antaa tällainen huomautus, sitten voidaan kieltää tuotteen asettaminen tuote saataville markkinoilla, tai sitten ryhtyä markkinoilta poistoon tai palautusmenettelyyn sitten vähän riskitasosta riippuen ja kuinka vaaralliseksi tuote sitten katsotaan. Ja sitten vielä on näitä yleisiä puutteita, mitä on havaittu, niin on paljon näitä sähkölaitteita, jotka on tarkoitettu käytettäväksi tämmöisissä kosteissa tiloissa, ulkotiloissa, muissa, ja sitten tietysti sähkö ja vesi ei oikein hyvin tule keskenään toimeen noin niin kuin yleisellä tasolla, niin esimerkiksi valaisimissa myös muissa tuotteissa on yleinen puute se, että se on luokiteltu niin, että se kestää roiskevettä tai sadetta tai suihkuvettä, mutta sitten kuitenkin sitten testeissä sen sisälle pääsee vettä, joka sitten voi päästä jännitteisiin osiin, ja varsinkin jos on metallikuorinen tuote tai muutenkin pystyy jotenkin tämä vesi johtamaan sähkökosket niin, että ihminen pystyy siihen tai eläin tai pystyy siihen koskemaan, niin se sitten aiheuttaa sähköiskuvaaran, mikä on sitten peruste sitten tutkia vähän tarkemmin ja mahdollisesti päätyä sitten kieltämään tuote eritasoisesti. Sitten myyntiä tosiaan rajoittaa näin. Sitten on tällainen, tätä ei pysty usein kovin helposti ulospäin näkemään, mutta aika monessa laitteessa on nykyään muuntaja, eli sen sisäiset jännitteet tai ulostulojännite on paljon pienempi kuin tämä verkkojännite, mitä siihen tulee, mutta sitten muuntajassa sisäinen eristys on niin heikko, että on todennäköistä, että sitten varsinkin jos sähköverkossa on joku häiriö, jännitepiikki tai muu, niin se sitten pääsee lyömään tuossa muuntajasta läpi käämien välillä, eli sitten yhtäkkiä ulostulossa onkin verkkojännite, mikä jälleen tuo sitten sähköiskun vaaran. Sitten vielä tällainen raflaavan näköinen kuva, mutta tosiaan sitten tämmöisiä mekaanista, eli tuotteen kuorelle on usein asetettu mekaanisia vaatimuksia, että sen tulee kestää tietyn tyyppisiä iskuja ja muuta rasitusta, ja jos ei sitten sitä kestä, niin sitten tietysti voi taas päästä käsiksi näihin jännitteisiin osiin, mitä tuotteen sisällä on, niin ei ole tarkoitus päästä käsiksi, mikä on sitten ongelma. Muita tämmöisiä puutteita, mistä nyt ei ole kuvaa, niin on esimerkiksi, että tuotteelta vaaditaan, että se palonkestoisuus on tietyllä tasolla, mutta se sitten ei täytykään, vaan tuote palaa liian helposti, niin se on yksi puute, ja sitten on eri tasoisia muita sitten, ei pelkästään muuntajassa, myös muualla laitteessa voi olla eristyspuutteita. Ja muitakin puutteita toki on, mutta ne on usein tietyillä tuoteryhmillä korostuu tietyt puutteet, ja niistä voi sitten erilaisia riskejä aiheutua. Ja näin yhteenvetona voi sanoa, että valmistaja on lähtökohtaisesti vastuussa tuotteen vaatimusten mukaisuudesta, koska hän on sen suunnitellut ja tehnyt ja tietää siitä parhaiten, niin se on sitten tietysti ihan loogistakin, että näin. Ja pieni direktiivi ottaa huomioon kaikki riskit, jotka tuote voi aiheuttaa, eli niin kuin tuossa puhuttiin, että periaatteessa sähköisku ja tulipalohan on yleisimmät, mutta myös kaikki muut, kaikki mekaaniset vaarat, kaikki tämmöiset silpoutumiset, kaikki on mahdollisia, mihin sitten tulee puuttua. Mutta sitten, ja sitten myöskin, että tosiaan että tämähän on tosiaan, että kuitenkin, että valmistaja sitten itse on
toisaalta vastuussa, mutta sitten hänellä on myös oikeus itse tulkita, että milloin tuote sitten on valmis, että hänen ei tarvitse ulkopuolista varmennusta käyttää tässä. Ja sitten toisaalta valvonta on tosiaan markkinoilla oleville tuotteille, että enää ennakkotarkastusta ei ole tuotteilla ollut vielä enää pitkään aikaa voimassa, vaan tosiaan sitten se valvonta tapahtuu markkinoilla oleviin tuotteisiin. Sitten tässä on linkit sitten kun nämä kalvot sitten julkaistaan, niin tosiaan on tuohon lisätietoa direktiivistä sitten se soveltamisopas, sitten nämä standardit, jotka sitten on sitten yhdenmukaistettu, jonka mukaan sitten näitä eri tuotevaatimuksia sitten sieltä tulee. Sitten voi tuosta viimeisestä sitten vielä tilata meidän uutiskirjeen sitten, jossa me aina muutaman kerran vuodessa tiedotetaan näistä ajankohtaisista asioista. Tällainen lyhykäisyydessään pystyttiin just ennen 4 lopettamaan. Kiitoksia mielenkiinnosta ja muutama minuutti vielä taitaa kysymyksille olla aikaa.